kyydissä. Pientä sladia taas, joo, tässä vedellä. Näkyykö tässä jotain? Joo, hyvin lähtee perkele. Sitä on ortodoksin kirkko vittu saatana muuta. Siinä on vittu pyhä paikka. Tää on vähän niinku vittu niinku riisaan. Näin se lähtee. Näin se lähtee tää homma oikeesti vittu. Näin se pitää vähän lähtee jo. Vähän joo. Ei siinä mitään. Se on ihan normia tälle äijälle. Ja me lähdetään kikliniin. Oi saatana! Oi saatana! No joo! Sehän tulee automaattisesti. Hei, lähdetäänkö euroalueelle jo? Tekis se menes mun kanssa kyllä? Ei kehittele mun kanssa kun tekii pieniä. Lähdetään kikliin ettei popittaa vittu. Pääs tässä 360. 180. 360. Liikenteen jakaja tulee. Joo, hyvin se lähtee jo. Oo, perkele! Kohta tullaan meikäläis työharjoittelupaikka eteen saatana tässä kun vähän jos no Halmanin yhtiöt. Mikä? Halman yhtiöt. Halman? Joo. Mikä se tekee oleesi? Se on semmonen. Poliisimäkkäreissä ei mene. Sori. Ei ammoo te saatana. Poliisi! Ei päästy muuten ihan minun työharjoittelupaikalle asti, mutta ei se mitään, että kyllä tää tästä lähtee, että perkele. Lähtisikö niin? Paljon tässä on kuvattu? Vielä tässä on aikaa kuvata 18 minsaa. No verittää muistikorttia, perkele. Ajaa, että niinku jorkeesti. Siinä vaihtui justiin nuo valot, että se ennakoi sen hyvin. Mennään tuolle kikkilinialle. Joo, kikkilinialla on just menossa tässä, että tämmönen turvallinen taksikyyti on just menossa tässä. Ootko me ajatellut ajaa taksia? Oon. Mä ajan taksikortin, kunhan on puolitoista päivänä. Joo, hei perkele! Hyvin lähtee ja poppi soittaa nostallaan edelleen vittu. Joo, nyt ollaan jopa valoissa, kato jätkä ei lähti punaisiin tässä. Sillä kun jalankulun kierret pallaa vihreät, niin ei pala muille punaista. Laita poppia. Pankki. Älä se kiklini eteen. Ei saa ajo viikonloppuisin. Niin. Ai mistä ei saa? Ei saa viikonloppuisin heittää tuolla eteen. Ai jaa. Takseli. Joo, no ei sit. Pitää jotain vähän. Siinä ei minne kerran köyhät ajaa noilla vitun japsipaskoilla. Japsipaskoilla, juu. Hei, myö kerran tekevä hyvästi pankkiautomaatilla. Missä vitun köyhät pankkiautomaatilla? No nyt jatketaan tää video tässä, hei. Nolla. Tonni väliä ja taapat tullut. Joo, tässä Kalle ja Olli katsoo vähän videoa, että mitenkä tää oikein lähtee. Vittu, tää on hurja video. Tuo etupenki.